Musta täällä on semmoinen niin kuin hyvä semmoinen underground-meininki, mikä on niin kuin siinä niin kuin burleski-hommassa tai jossain niin kuin semmoisessa niin kuin oudossa, niin kuin rososessa ja niin kuin sellaisessa puolihävytön huolimattomassa tavassa niin kuin tehdä niin kuin juttuja. Mutta niin kuin tavallaan niin kuin sitä mentaliteettia joten kuin vähän niin kuin saisi pistettyä pulloon ja niin kuin ulospäin. Mun mielestä täällä on tasokasta toimintaa ollut aina. Se, että löytääkö se sitten yleisö, se on sitten eri asia. Polenin sali Pieksämäellä, niin se on vähän toisenlainen kuin KOM-teatteri Punavuoressa. Että vähän eri asiat siellä varmaan ihmisiä kiinnostaa. Harrastustoiminnassa on ollut jo vuosikausia. Sitä ennen noissa aika lailla puutteellisissa tiloissa, näytelmissä ja niin poispäin, erilaisissa kulttuuriharrastuksissa. Ja riemulla kyllä otettiin se tilaisuus vastaan sitten, että ruvettiin suunnittelemaan, että Pieksämäelle olisi saatava joku kunnollinen paikka, jossa ihmisillä olisi tilaisuus nauttia kulttuurista ja kaikista sen mukanaan tuomista asioista. Valtuusto juhlakokouksessaan päätöksen uudesta kirjaston aikaansaamisesta, koska täällä oli vanhoissa puutaloissa ja milloin missäkin hökkeleissä oli vanha kirjasto. Ja samalla sitten heräsi ajatus, että eikö me saata sitten tällainen kulttuurisali samaan yhteyteen. Ja ilmeisesti siitä kättä väännettiin aika paljon, mutta kuitenkin peruskonsepti oli sillä tavalla, että tulee auditorio ja tulee kirjasto. Niin sanotusti kirjasto edellä mentiin. Silloin kun 82 päätettiin juhlakokouksessa, että tällainen talo rakennetaan, niin sittenhän se varsinainen mylläkkä alkoi. Rakennetaanko vaiko ei rakenneta? Josta kyllä saisi, jos joku rupeisi kirjoittamaan, niin pienimuotoisen historian, Pieksämäen historia. Se oli niin poikkeuksellista aikaa. Tämä vastustajat, muutamat henkilöt nosti sitten mekkalan siitä, että Pieksämäki ei tarvitse. Sitten toisaalta, jos nyt se tarvitsee, niin tämä paikka on ehdottomasti väärä, mikä tähän on suunniteltu tälle talolle. Tämä ei käy alkuunkaan tähän ja minkä vuoksi se ei käynyt. Tässä oli 10 puuta pystyssä mäntyjä pääsääntöisesti, joiden kaataminen oli monien mielestä ylivoimainen tehtävä. Kulttuurikeskusajatus lähti nousemaan, niin sikäläiset viranhaltijat ilmeisesti ei ollut ihan tarkkaan tietoisia siitä, että mitenkä pitkä tämä meidän kulttuuriperintö on ja perinne. No silloin lähdettiin ajatuksesta, että laadittiin arkkitehtikilpailu, kun oli päätös saatu kai 86 aikaan, että silloin 80-luvun puolivälissä, että talo tulee, niin arkkitehtikilpailu, että mitä taloon tulee sisälle. Koska vakituista teatteritoimintaa ei ole tiedossa, niin ei tarvitse sitten kovinkaan vankkoja nämä teatteriperusteet olla täällä ja teatterivalmiudet. Silloiset teatterin tekijät, ketä meitä oli silloin mukana, täällä toimi aktiivisesti Nuorisoseuran näytelmäkerho, VR:n näytelmäkerho, vasta perustettu Pieksämäen teatteri ja sitten Kati Kaipaisen pyörittämä nukketeatteri, tämä Pinukke. Niin sikäläiset teatterin tekijät niinä aikoina huomasivat, että siinä voisi olla nyt se mahdollisuus. Jos kulttuurille jotain rakennetaan, niin voitaisiinko huomioida tiettyjä fasiliteetteja siinä yhteydessä. Ja silloin, suunnapäänä tietysti olin mukana siinä hommassa. Mä olin Pieksämäen teatterin varapuheenjohtaja silloin. Ja silloisia toimijoita oli Kalle Frey, eli Carl Frey, sairaalan ylilääkäri ja Kati Kaipainen ja Veikko Mäkynen VR:n kerhon puolesta. Ja silloin pidettiin semmoista epävirallista palaveria, muistaakseni tuossa Torikadulla Frein Kallen kotona, ja ruvettiin tuumaamaan, että mitenkä etenisimme nyt, kun ei ole vielä mitään rakennettu, että olisiko toiveita saada teatterille tiloja. No, suu paltti pantiin sitten asialle, eli siitä laadittiin ihan virallinen pöytäkirja, jossa kaikki nämä teatterioperaattorit ja edustajat niin allekirjoitti semmoisen, että Ari Kekäläisestä tehtiin sitten puhemies ja asian seuraaja ja viestinviejä. Kyllähän siitä nousi ihan hiivatimainen äläkkä, että miksi ei nyt, jos että joko nyt tai ei koskaan. No,
kyllähän siinä virkamiesten vihat tuli päälle, kun tuli julkisessa tilaisuudessa sitten länkytettyä, että nyt kun ei ole yhtään kakkosnelosta löyty ristiin vielä, niin eikö niitä nyt voitaisiin huomioida? Pääarkkitehti Kullikseen sanoi, että kun ei näitä nyt siinä ohjelmassa edellytetty, niin ei niitä ole niin huomioitu, että tämän salin paikalle oli nousemassa 90 astetta vinossa oleva sali niin kuin tuon talon suuntaisesti, ja tämä oli auditorio. Ei sivutiloja, ei takatiloja, ei ylä-, ei alatiloja, mutta luentosalina mitä melkoinen, ja siinä vaiheessa jo osa päätteistä sanoi, että ei, kun siitähän tulee valtuustosali. Aha, No joo, joka tapauksessa se lehdistö tarttui siihen myöskin siihen samaiseen asiaan aika kärhäkästi, ja siitä kyllä sitä jonkinnäköinen polemikki nousi sitten, ja Kristian Kullikseen hiero vähän aika aivonystyröitään ja sanoi, että no kai sitä nyt sitten, ehkä sitä nyt voisi näissä puitteissa jotenkin miettiä. Se seikkailu, se jarruttaminen, jota kesti vuosikausia, olisikohan 8 vuotta ollut, maksoi pieksämäkeläisille verrattain paljon. Alkuperäinen kustannusarvio tällä talolla oli noin 18 miljoonaa silloista markkaa. Mutta sitten tietysti tässä aikaa myöten, kun nämä valituskirja oli menossa, niin kuitenkin ajateltiin, että teatteriosa oli saatava lisää. Totta kai se nosti kustannuksia, mutta 52 miljoonaa markkaa oli sentään huomattavan korkeampi kustannusarvio kuin mitä alussa oli. Ja minkä takia tämä nousi, paitsi teatterihinta tietenkin nosti aika voimakkaasti tämän talon hintaa, mutta ennen kaikkea rakennuskustannusindeksi nousi tuona aikana, se valituskierteen aikana, vähän alle 40%, kun muut elinkustannusindeksi muun muassa pysyi noin 7-8%. Että kyllä siinä monenlaisia vaiheita oli sen synnyttämisessä sitten. Siinä oli värikästä kiistelyä ja muun muassa jollakin tavalla jälkeenpäin onneksi se tuntuu huvittavalta. Mutta se, että ilmeisesti väki hyväksyi aika hyvästi sen nimenomaan sen, että tulee tämmöinen valmius kuoroille, tanssijoille, soittajille, näyttelijöille, koska tämä oli monitoimitila. Ja mitä alun alkaa jo silloin, kun tämä valmistui, niin ihasteltiin tätä akustiikkaa. Tämä seinäratkaisu on aivan loistava, koska tämä on muuttumassa puhepuolesta myöskin musiikkipuoleksi, niin varsin kätevästi, ja tietysti nykyajan tekniikkahan antaa siihen vielä ihan uudet mahdollisuudet. Muistissa on hyvin, hyvin miellyttävä prosessi, jossa niinku aistittiin se tämä paikkakunnan tarve, ja me ei tiedetty oikeastaan mitään. Hyppäisi tuntumattomaan ammattikunnassa niinku syntynyt semmoinen leikkisä tapa niinku käsitellä asioita. Tupakka-askin kansi on niinku paras toimisto koko olemassaolella. Sen identiteetti ja sen kulttuuri, sille piti antaa kuva tai tuollainen muoto. Siitä juuri niinku pohjautuu tämä leikkisyys, joka me ymmärrettiin paikallisen kulttuurin niinku tärkeä osatekijä. Se oli aika vaistomaista. Ei siinä ollut mitään niinku tarkkaa teoriaa. Kun mä olin ollut Alvaraon toimiston avustajana vuosi-kaksi, niin oppinut sen, että täytyy ottaa asiat rennosti. No. Hyvin iloinen tieto, että täällä viihdytään tässä talossa juuri sen takia, että se ei ole ihan yhtä niin kuin selkeä ja johdonmukainen kuin joku muu. On tässä on juuri se, että tässä on vähän oikkuja. Ehkä jollakin väärin ymmärrettyä savolaisuutta. Mutta. Alkoi muodostua tämä talon hahmo
ja se, sen jälkeen niin kuin vasta sisustaja oikeastaan ryhtyy miettimään, että miten ihmiset toimii siellä tilassa ja miten se teatterisali, konserttisali, niin kuin, minkämoinen se on ja se, onko se näin vai niin päin. Tai siis, koska sekin, jos katsoo niitä kilpailuvaiheen papereita ja sitten seuraavia, niin sehän vaihtoi suuntaa ja muuten kuin tätä aulaa ja foijeita, että miten ihmiset tulee sisään ja miten, missä on niiden vessat ja mitkä on. Ja sitten se, että onko kirjasto yhdessä kerroksessa vai kahdessa kerroksessa, koska ilmeisesti se oli aika monessa, vaikka oletettiin, että tällaisessa pienessä kirjastossa kaikki pitää olla yhdessä tasossa. Mm-hmm. Niin ei ne sitten kuitenkaan tonttiin ja muuhun nähden niin kuin asettuneet, koska kirjasto on kuitenkin ainakin se silloin vielä ollut malli, niin tuotti aika paljon lattiapinta-alaa. Sali, se oli semmoinen niin kuin haastava ja hieno suunnittelutehtävä, jota innokkaasti tein ja toivon, että se on näin 30 vuotta palvellut hyvin ja ehkä vieläkin. Raimo Parjo, akustikko. Pääpremissit antoi tietyllä lailla sille ja arkkitehtoimiston antavan niin kuin tietyn muodon jälkeen. Sinne kulku oli ylhäältä ja alhaalta ja kaikki nämä oli niin kuin arkkitehtuurin puolelta asettu ja haluttiin todellakin tämmöinen nouseva katsomo. Joo. Se värimaailma ehkä on juuri se, mikä on niin kuin meikäläisen panosasia, koska mä halusin kuitenkin, että sitä voidaan vaihtaa sen värimaailmaa sen mukaan, että onko se niin kuin konserttisali tai teatterisali tai sitten tämmöinen auditoriopuhesali kaiken kaikkiaan, niin, että se olisi semmoinen punainen. Ja sitten kun on musiikista kysymys, niin se on sininen. Sillä lailla tuli sitten nämä siniset sarjat ja sitten taas teatterisaliin punaiset sarjat. Eeva Kilpiä, joka on tämän projektiarkkitehti, koko rakennuksen, niin hän on hyvä pianisti ja hän oli myös hyvä tässä salin suunnittelutiimissä nimenomaan. Niin kuin, ja myös sitten niin kuin komppasi mun kanssa tästä värihommasta. Jotain korjauksia tehtiin muistaakseni sitten Parjon kanssa vielä siellä, mutta ei suurempia. Että se kyllä tuli kerralla aika hyvin. Mutta mä haluaisin kuitenkin suunnittelijoiden puolesta sanoa, että hän oli tässä niin kuin tiimityössä, mikä tämä nyt kaiken kaikkiaan tämä lopputulos on, niin hän oli erittäin tärkeä henkilö kyllä meille. Hän piti huolta paitsi Pieksämäestä, niin myös meistä. Ja aina ilmoitti esimerkiksi, jos joku aikoi oikoa jossain suunnittelun kohdassa, niin hän sanoi, että nyt kuule, nyt. Hän joko heti sanoi, että ei käy. Hän ainakin ilmoitti ja sanoi, että nyt pitää neuvotella, että tulkaa tänne. Että kiitos Leenalle. Minä olen kulttuurisihteerinä aloittanut, niin mä sitten sain, sanotaanko nyt, onko se kunnia, tehtävän velvollisuus vai mikä, mutta kaikki tämmöiset luomistuskat kestää siinä ennen kuin talo oli valmis, eli piti luoda tämmöiset säännöt ja varaussysteemit ja kaikki mikä siihen oheen liittyy, että meillähän oli syksy jo buukattu täyteen ja tietysti piti sitten olla niinku toimintakunnossa. Meillähän näitä kulttuuritaloja ruvettiin rakentaa 80-luvulla. Oikeastaan voisi sanoa, että 80-luku oli suomalaisen kulttuurielämän tämmöinen kultakausi, että jotain yli 40 kulttuuritaloa ympäri maata rakennettiin. Ja kaikkialla oli semmoinen jonkinlainen voimakas vire päällä, että semmoisen mä niin kuin päällimmäisenä muistan. Että silloin keväällä 89 aloitettiin. Täällä oli harmaata pintaa vielä ja viimeistely tuli käynnissä.
ja pihamaat oli ihan mullikolla. Yksi, kaksi yllättäen sinne tulla tupsahtiin rekkoja sitten. Jorosista toivat rullanurmikkoja ja vetivät pinnot nätiksi ja näin poispäin. No samassa rytäkässä tulee sitten kaksi kontillista huonekaluja. No arva, kuka niitä rupeaa kokoamaan. Joo, no mä sain sitten tilaa tuota, kun sanottiin laitosmiehiltä, sain sitten apuja siihen. Mulla oli kolme kaveria täällä ja sitten kalustettiin tämä talo vielä. Eli mulla oli kalustekuvat per huone ja siellä oli sitten niin kuin aikamoinen kalusteraali menossa. No sitten saatiin se homma ja sitten muutti kirjasto, muutti sitten tuota silloin, olikohan se elokuuta tänne taloon sitten. Ja sitten niin kuin ruvettiin tätä oikeasti käynnistämään. Se oli niin kuin joka puolelta käynnistynyt sillä tavalla yhtä aikaa. 80-luku on ollut Suomessa tämmöinen kultakausi, niin Polenissa on ollut 90-luku. Vaikka olikin niin kuin niukkuutta, mutta meillä kuitenkin oli ihan mukavat toimintarahat vielä ja silloin niin kuin oikeastaan se toiminta pääsi semmoiseen kukoistukseen ihan kunnolla. Ja siitä niin kuin minusta osoituksena on jäänyt kyllä liian vähälle huomiolle tällä paikkakunnalla aikoinaankin. Tavallaan vähän niin kuin pyyhkästiin sivuun sellainen asia, että Savosanomat antoi Polenille kulttuuripalkintonsa vuonna 1998. Ja siinä oli perusteluissa, että Poleni kelpaisi esimerkiksi muuallekin semmoiselle pikkupaikkakunnalle, missä ei ole mitään ammattilaitoksia, mutta että on tuota niin kuin ammattijohtoinen harrastajateatteri ja sitten tämmöinen kevyt organisaatio, joka keskittyy siihen, että kaikki panokset pannaan siihen toimintaan eikä hallinnointiin. Uskomaton ryntäys ja tason kohotus ja mikä kaikki ikinä olla voikaan. Kaikki tahto päästä tuotoksiaan tuomaan esille ja se on se kuuluisa lumipalloilmiö, että sitten kun lähtee vyörymään, niin joka puolella oli semmoinen into päällä, että sitten kun tulee semmoinen arkivaihe, niin tasoittuu, kaikki tasoittuu. No kyllähän se oli aika hulinaa. Tämä oli silloin uusi ja sitä tehtiin tunnetuksi ja se tuli tunnetuksi Suomessa. Alussa oli sellainen juttu, että mitä ei heti hoksannut, niin sen ahkeruudella kyllä korvas sitten aika monesti. Kun piti opetella ihan kaikki. Ei niinku mitään ollut. Sitä mä niinku Riston kanssa tykkäsin tehdä töitä täällä talossa, kun Risto oli kanssa semmoinen niinku hullu luova, eikä niinku pelännyt mitään. Niinku se Kekarainen oli niinku vielä sitä Ristosta, että kyllä se oli tämän talon sellainen moottori, mikä pyöräytti tämän käyntiin. Kyllä se niinku Ristolle pitää se kunnia antaa kyllä siinä hommassa, että se, sillä oli niin hyvät suhteet jo tänne tullessaan. Vähän avaamisen sen jälkeen, niin aika nopeasti muodostui semmoiseksi paikaksi, että täällä käytiin aina varsinkin bändiprojektien niin kuin tiimoilta niin tekemässä milloin mitäkin, että kun oli, varsinkin kun oli tekniikassa tuttua henkilökuntaa, niin pystyi aina tulemaan vaikka kellariin tai tuonne hiekkatilaan kuvailemaan musiikkivideoita ja sellaisella Vox Flatus-yhtyeellä kuvattiin aika paljonkin musavideoja ja lyhyt leffaa täällä. Aika paljon puhuttiin noista näyttelystä ja muista ihan kammottavia ja näin poispäin. Mutta hauskoja ne kyllä oli. Sitten kun oli näitä näyttelyavajaisia, niin muistan hyvinkin elävästi sen, kun näyttelytilassa kaveri Lahna lahakkaa itteensä. Vieressä korkokenkäinen, hyvinkin lyhyt nahkahame päällä oleva nainen paistaa Niveassa makkaranpätkiä. Kolmas kaveri sitten piirtoheittimen kanssa jotakin ihan puuta heinää selittää ja opettaa siellä yhtä aikaa kaikki. Semmoinen lätkä ja rasvan kärry kävi tuolla. Niin se oli kyllä aika hieno. Mutta kyllä siellä sen aikaiset kulttuurilautakunnan vanhat rouvat oli kyllä, sanoisinko huulipyöränä tälleen hyvinkin kiltisti ja sitten joskus oli sellaisia näyttelyavajaisia, että ne jousi ovesta karkuun, kun heppu pisti vähän rokeiksi siinä.
Siinä oli tosiaan, että voi sanoa, että esimerkiksi musiikkipuolella, että kyllä me aika paljon päästiin sitten niin kuin niitä CD-tä lisäilemään, että täällä oli paljon tämmöistä Pieksämäellä bändiharrastusta ja muita musiikinopiskelijoita oli paljon. Ja mehän kohottiin sitten jopa niin korkealle, että me oltiin Suomen tilastoissa kolmanneksi eniten lainaavin kirjasto, ja se oli, olisiko ollut vuosi 1993-1994 sillä paikkeilla. Ja just nämä tilat, kun anto myötä, niin kuin tämäkin tila, missä nyt ollaan, satuhuone oli, ja että satutunnit oli, ja lapsia kävi paljon kirjastossa. Että oikeastaan joka puolella oli väkiä. Tässä Pieksämäellä on ollut se vähän, että tämä väestökehitys on ollut vähän niin kuin onnetonta, voi sanoa suorastaan, ja sitten 90-luvun alussa oli vielä, voi sanoa, että noita opiskelijoita oli paljon enemmän kuin oli tuolla nykyisessä Diakissa, oli paljon enemmän opiskelijoita, että siellä oli, että he olivat aina läsnä kuitenkin ja käyttivät paljon kirjastoja. Sen voi muuten kertoa, että kun siihen aikaan niin odotettiin, että opiskelijat tulee, niin meillä sarjakuvien lainaus nousi hirvittävästi, että he lukivat paljon sarjakuvia opiskelijat. Joo, ja meillä tämä teatteritoiminta on ollutkin oikeastaan talon semmoinen selkäranka, oma teatteritoiminta, jonka sitten ympärille on kaikkea muuta sommiteltu sopivasti. Se oli hauska se, kuinka mä tulin tänne Poleniin, niin tätä rakennettiin silloin, ja mä tulin katsomaan tätä rakennustyömaata tänne saliin, että minkälainen teatteri tänne tulee. Ja pääsin sattumalta sisään, ja sitten täällä oli tämä Kekarainen tuleva kulttuurijohtaja, niin hänen kanssaan juteltiin ja hän sitten houkutteli, että mitäs jos mä tulisin töihin tänne. Mä sanoin, että jos mä saan virkavapaata Kotkasta, niin tulen. Ja se onnistui ja niin mä tulin, yli 2 vuotta olin täällä töissä. Ja se on suurin ansio, mitä mä tietysti ohjasin täällä kaiken näköistä. Tein ensimmäiset amerikkalaiset musikaalit ja sitten niin kun tämä oli neitsellinen tämä talo, täällä oli kaikki nykyaikainen tekniikka, niin täällä ei osattu käyttää sitä, niin mä opetin niin kun tekniikkaa, kuinka käytetään valoja ja kuinka se ohjelmoidaan ja kuinka sitä seurataan esitystä ja kaiken tämän puolen, että he saivat niin kun mainion opin siitä. Kyllä Reijohan oli niin aivan loistava niin kun opettaja, niillä riitti kärsivällisyyttä ihan ummikkojen kanssa touhuta. Ja loppuvelissä me tehtiin aika hienoja prokkiksi sitten niin kun Reijo aikaan sitten, että ja talohan oli silloin niin kuin uusi, niin tupa oli täynnä aina poikkeuksetta. Reijo aina katsoi tuosta, että 2 tyhjää paikkaa, perutaan esitys. Se aina vitsaili sitten. Ja seurasi kaikki esitykset täällä yläkerrassa meidän kanssa. Ja hänellä oli suurisuuntaiset ajatukset, jotka lähti toteutumaan hienosti. Ja alkoi muun muassa musikaalia aika. Oli kabareita, oli näitä tämän tyyppisiä ihan suurisuuntaisia esityksiä. Draaman puolelta joku Rakas Lotta, aivan valtava yleisömenestys. Ja siinä tapahtui siinä saumassa, kun näitä lähti näitä tulemaan sekä musiikkiteatteria, suuria näyttämöteoksia ja hyvää draamaa. Pieksämäkäläiset oppi käymään teatterissa. Se oli selvä kahtiajako. Lehdessä ilmoitus, että nyt haetaan porukkaa Polenin teatteriin, että tämmöinen on perustettu, niin nämä Pieksämäen teatterilaiset eivät tulleet siihen, että he ilmoitti, että he ei tule, mutta tuli ihan tarpeeksi väkeä niin kuin riittävästi. Ja sitten me toimittiin yhtä aikaa, että sekä Polenin teatteri että Pieksämäen teatteri toimi tässä näyttämään, mutta sitten väitellen Pieksämäen teatteri jäi pois, koska Polenin teatterilla oli niin suuria produktioita. Ja kyllähän siinäkin oli ikään kuin sitä uudelleenasemointia, että mikä on minkin teatterin asema ja paljonko kaupunki tukee. Ja niitä keskusteluja käytiin aika lailla sähäkkäänkin sävyyn. Jonkunlaisia kirjelmiä liikkui ja aika kärjekästäkin oli se ajatusten vaihto, mutta
Mutta toisaalta se oli uusi tilanne, oli tämmöinen kilpailutilanne ikään kuin teattereidenkin kesken. Kutsu kävi, Reijo laittoi siitä ihan kutsun lehdessä ja kutsui ihmisiä mukaan. Ja se alku oli kyllä vähän nihkeä, että kuitenkin niitä hyvin vähän oli niitä ihmisiä tulossa siinä vaiheessa. Että se, ehkä se kynnys oli niin korkea. Mä sanoisin näin yleisesti niissä siinä vuosikymmenä. Me oltiin tullut minun isännän Veikko Kääriäisen kanssa vähän niin kuin semmoisia talonmiehiä. Ja semmoisia sellaisia joka paikan höyliä, että missä aina tarvittiin, niin me oltiin valmiita aina tekemään kaikkea. Meidän porukka, niin kaikki siellä, ne oli tosi semmoisia iloisia ihmisiä ja sellainen niin kuin yhdessä tehdään, se me tehdään yhdessä. Se oli se henki koko ajan päällä. Koko sen vuosikymmenen vuosina on melkein läpeensä. Että, Jotkut ohjaajat oli sellaisia, että viimeisessä esityksessä voi tehdä pieniä piloja sillä lailla näyttelijöille, mutta ne ei saa pilata esitystä. Mm-hmm. Esimerkiksi tuossa Kolmen pennin opera tehtiin ja siellä oli yksi kohtaus sitten, että se rosvolauma istui siellä luolassa ja käytettiin etunostinta ja yhden kaverin piti ottaa sitten semmoinen pyörän auton rengas niin kuin istumiksi. No ruvattiin kiinni, eihän se sitä saanut sitten siitä. Että. Mä tykkäsin sitten niistä, kun mä tein sitten vähän niin kuin mihin piti nähdä niin kuin vähän vaivaa. Sitten yksi farsi oli sitten semmoinen, missä niin kuin mentiin edestakaisin, oli puhelimia ja kaikkea tälle, niin se aina piti olla feikkipuhelin. Eipä ollutkaan. Mä kytkin se tuonne puhelinverkkoon ja oli itse puhelimessa sitten täällä yläkerrassa. Terve! Jari täällä yläkerrasta soittelee. Se oli täydellinen niin kuin tavallaan täydennys sille, että aloitte sille opiskelulle tämä Polenin aika. Et tuli tehtyä kaikkea, siis suunniteltua lavastuksia ja mitä maalattiin porukalla. Ja se oli hyvin semmoinen niin kuin vahvasti semmoinen, niin kuin, mulle semmoinen niin kuin ryhmäteatteriaika. Eli silloin niin kuin tehtiin, meillä oli tosi tiivis, hyvä, erittäin hyvä niin kuin porukka. Se oli paljon lahjakkaita ihmisiä mukana, jotka sitten päässyt jopa niin kuin tekemään ammatikseen. Ei katsottu kelloa, vaan tehtiin niin kuin töitä ja hyvin, hyvin niin kuin kunnianhimoisiakin töitä tehtiin. Enemmän ja vähemmän sitten menestyksellä, että välillä mentiin aivan metsään. Mutta kyllä siellä muutama niin kuin ihan niin kuin sitä onnistunutkin työ sattui siellä 3 vuodelle. Et sen 3 vuoden aikana, mitä mä täällä olin, niin olisinko mä ohjannut 11 näytelmää tai 12 ja sitten pari kirjoitinkin siinä ja vahvasti sovitin. Ja eniten mun sitä Polenin äästi ja meillä on nimenomaan se yhteisöllisyys. Joo. Et se meidän porukka oli niin kuin todella. Mä muistan sen hetken, kun mä sitten sain sen tarjouksen siirtyä sinne Imatralle ja mä sen päätöksen tein. Niin se oli kova paikka siis niin ihan ilmoittaa näille ihmisille täällä, että mä lähden niin kuin pois, koska niin mä olin niiden ihmisten kanssa kasvanut siihen koko teatterikuvioon, että huolimatta siitä, että mä opiskelin välillä, siinä me tehtiin Hairi, missä me näyteltiin sitten, vaikka oltiin jo tuolla Tampereella koulussa ja muuta, että koko ajan pysyi semmoinen hyvin tiivis yhteydenpito siihen ydinryhmään ja se oli kyllä upeata aikaa. Risto Kekaranen oli ensimmäinen, joka hyväksy tuon läsnärock-konseptin silloin 92 joulukuussa, ehkä tai marraskuussa kuitenkin loppuvuodesta järjestettiin eka tapahtuma Vox Flatusen videon julkistamisen ja Lonzo Shakein Sirsin levyjulkaisu kiertueen niin pohjalta, joka oli semmoinen perustapahtuma, että tänne tulee just tämä verran ihmisiä, eli 90, ja silloin sanottiin, että ei ole mahdollista järjestää tänne sellaista tapahtumaa, jonne tulee satoja ihmisiä. Mutta kuinka se ollakaan, kun esittelin uutta ideaa Ristolle, joka hyväksyi sen, niin vuonna 1993 sitten elokuussa, mihin paikkaan se läsnärock sitten niin kuin rupesi jatkossa olemaan, niin silloin jo päästiin sellaiseen 500 ihan niin kuin
pikkubändi nimillä ja pienellä, mutta tehokkaalla mainonnalla. Ja siitä se lähti. 1993 niin mä tein esiraatio, eli mun mummon kanssa kuunneltiin ne läpi tota, ja sitten vasta soiteltiin muille bändin jäsenille ja kavereille, että mitä otetaan. Joo, mun mummo oli tosi kiinnostunut. Sen suosikki oli Rinneradio, oli tosi pettynyt, että me ei valittu Rinneradio ensimmäisen, koska meillä ei ollut rahaa siihen. Mutta kaupunki oli hyvin mukana. Ilman kaupungin tukea sitten niin tavallaan kulttuuripuolen tukea, niin ei tässä olisi voinut järjestää. Että sehän oli semmoinen, niin kuin, Janehan siinä niin kuin semmoisena primusmoottorina toimi, mutta tota, mut kyllä me niin kuin hyvin pitkälti kimpassa sitä sitten just sen Vox Flatus-kollektiivin kanssa tehtiin, että tota, kaikilla oli sitten erilaisia vastuualueita siinä. Ja sitähän se sitten oli alussa, että niin kuin, tai oikeastaan se idea, että niin kuin päästään itsekin sitten soittamaan, kun oli vähän hankala päästä sitten niin kuin keikalle minnekään festareille, niin yksi tapa päästä festareille keikalle on järjestää itse festarit. Silloin otettiin, aina oli päätetty, että jos joku tulee esiintymään ilmaiseksi, niin se otetaan. Oli se kuinka huono tai hyvä tahansa. Ja jos yrittää 3 kertaa, niin sillä 3. kerralla se bändi otetaan, oli se kuinka surkea tahansa. Kukaan ei koskaan yrittänyt 3 kertaa, että ne aina luovutti sen toisen jälkeen. Kyllähän niitä keskusteluja käytiin sitten naapuruston kanssa. Se oli kuitenkin niin kuin pieni joukko, että tietyllä tavalla saatiin sitten aina rauhoitettua tilanne, että kerran vuodessa syksyllä saattaa olla jonain iltana vähän myöhempään melua tässä, kun on rock-tapahtumaa. Ja tuota, tietyllä tavalla sitä semmoista vähän niin kuin puolustusta, että pitää olla kaikille. Kaikki ei ole salissa tapahtumia. Siihen aikaan ne oli aika radikaalia ne läsnärock-tapahtumat. Galleria puolesta oli meidän tota, se vuorokausi rytmiperformanssi, joka piti olla tota, vuorokauden, mutta saatiin olla täällä niin kauan kuin tämä talo oli auki, eli se taisi olla 13,5 tuntia. Meidät tuli siis niin kuin ostettu ryyppäämään tänne, eli meillä oli tuota, rakentu sellainen tila, missä me ollaan sitten se 13,5 tuntia, ja me ei saatu poistua siitä tilasta mihinkään. Eli siellä oli kuivakäymälä ja meillä oli jääkaappi siellä ja kiljua oli sitten tuota, maitopurkkeihin piilotettuna. Ja tämä oli tämmöinen tutkielma, missä kuvataan, että mitä suomalaiselle miehelle käy, kun se juo alkoholia. Sitä ihmiset kävivät siinä sitten tuijottelemassa aika kovasti. Tuli tosi paljon ihmisiä, katsoiko punkkarit siinä sitten juo jotakin juomaa maitopurkeista ja puhelee ties mitä sattuu. Ja sitten jos meidän kanssa niin kun halusit oikeasti kommunikoida, niin sitten oli sen reitti, että pääsi sitten, että me ei vastattu mihinkään, jos ihmiset huutelee siellä, vaan sitten niin kun tuli sinne. Ja sitten tuli paljon ihmisiä meidän kanssa juttelemaan ja että mitä te oikein meinaatte, kun te olette tuon näköisiä ja mitä tämä on tämä teidän hirvittävä musiikki ja miksi te olette tuommoisia. Ja sitten oli tosi kiva siinä sitten kännipäissä sitten vastata sitten näihin kysymyksiin ja ollaan jotenkin kauhean fiksuja. Minä ja Tommi oltiin ainut, jotka ei sammunut koko homma aikana. Meillä oli vaikka minkälaisia tota, ihme pelejä tuossa ja kaikkea. Se oli niin kuin jälkikäteen ajateltu aivan käsittämätöntä, että sitten tulee edes mitään sanomista ja kaikki oli tosi onnellisia, että tämmöinen tapahtui. Mä olin itse silloin, kun mä 22 vai 23 ja musta se oli aivan mahtavan rajua ja nyt se tuntuu ihan niin kuin ihmeelliseltä, että semmoinen on pystynyt tapahtumaan tämmöisessä kaikkien hyväksymässä kulttuurikeskuksessa. Ja oltiin päissään ja sitten meillä oli siinä kuivakäymällä siinä, että missä käytiin sitten tarpeet suorittamassa, että ei saanut poistua vessaan siitä tilasta. Ja oli ihan sellainen, no, pikku jätkät, mitä sitä nyt tehdään. Kyllä kai siinä joku runkkauskilpailukin taisi olla ja tota, näin poispäin. Ja olikin sen verran häveliästi kuitenkin peiton alla, mutta sitten me yritettiin joku niin tämmöinen syvempi merkitys siihen kehitellä jälkikäteen, että siellä oli jotain tämmöisiä käsiohjelmia, missä niin sitten selitettiin filosofisesti, että miten tämä nyt niin peilaa suomalaisen nuoren miehen sieluelämään. No varmaan peilas kyllä, juu, eikä siinä peilas katse. Ne elokuvakerhon leffathan oli sitten sellaisia hirmuisia kopioita, mitkä oli kiertänyt ensiksi niin elokuvateattereissa loppuun käytetyksi. Sitten annettiin niin kuin elokuvakerhoille. No Akira Kurosawin Raana-elokuva oli sitten tuossa ja se, siinä hevoset ratsasteli siellä lailla klopoti se joukkue siinä. Ja yksiksi yllättäen ne kääntyi ylös alas sinne hevoset ja ne meni kaviot ylöspäin. Mitä perkelettä tapahtui? Niin joku saatanan koiralle, joka oli
pätkän vilvistä käytänyt nurin niskon siihen Kelan väliin sitten. Meinasi saada niin sanotun paskahalvauksen siinä vaiheessa, että... No se lähti 1994, oli teatterimaraton tapahtuman. Mä muistan, että oliko siinä joku muu vielä lisäksi. Teatterimaraton tapahtuman nimenä oli minun ja Pauli Mahlamäen tavallaan yhteistuotoksena järjestettiin tuonne Kellariteatteriin tapahtuma, missä oli kaikki, mitä silloin Pieksämäellä oli pienimuotoisia teatteriesityksiä ollut. Eli se oli pieksämäkäläisten teatteriesitysten tapahtuma. Oltiin juteltu, siinä oli useampia ihmisiä ja sitten niinku mietin, että mikä voisi olla sitten niinku semmoinen valtakunnallinen, että toi ajatus nimenomaan siitä, että tuo taas jotakin yllättäviä ja pienimuotoisia juttuja, koska se oli niinku resurssikysymys tavallaan se, että pienet tehtävät eivät maksa niin paljon kuin isot prokkikset, niin on helpompi siirrellä. Ja sitten myöskin minua on aina myöskin kiinnostunut semmoinen pieni on suurta idea. Ja sitten se tavallaan lähti, ja sitten kun miettii, että se pelkästään se, että on vain pienimuotoisia juttuja tänne, niin se ei niin kuin, siinä ei ole vielä mitään sellaista, että se olisi jotakin merkittävää. Ja sitten niin kuin, että monologeja, jos niitä saisi samaan paikkaan, sillä voisi olla, ja sitten tulisi monologikilpailu. Se oli tosi hyvä tapahtuma, mutta tietysti se, että monologi ei ole niin kuin suurten yleisömassojen tapahtuma. Ja ehkä siihen, jos on jälkiviisas, niin olisi kannattanut tavallaan kaupungin sitten satsata enemmän. Se, että aina tätä myrskyä vesilasissa on kulttuuripiireissä ollut. Kyllähän sitä ihmiset aluksi vähän kummasteli. 20-30 ihmistä täällä pyöri kaikki esitykset katsomassa, mutta sehän lähti käyntiin. Ja se oli aivan loistava sillä tavalla, että minusta se sai tarpeettamaan vähän ihan valtakunnan julkisuutta se homma, koska se oli lajissaan ainut. Se on niin kuin valtava menetys tälle kaupungille. Musta on niin kuin todella surullista, että se tapahtuma päästettiin tästä kaupungista pois. Silloin kuitenkin on niin kuin, tuli nähtyä todella kovia esityksiä, siis ihan Suomen huippunäyttelijöitä niin kuin tuommoisessa teatterin yhdessä vaativammassa lajissa, eli niin kuin monologin parissa. Maraton oli kyllä... Se oli kyllä mun mielestä hyvä tapahtuma ja oikeastaan niin kuin vielä sitä, ehkä niin kuin sitä mä oon miettinyt. Silloin ei varmaan niin kuin ymmärtänyt niin kuin siinä, niin kuin miten niin kuin hyvä tapahtuma se oli, niin kuin mitä miettii jälkeenpäin. Että jos sen, mun käsittääkseni se nyt ei ole enää nyt ainakaan niin kuin täällä Pieksämäellä, että se olisi ollut kyllä aika niin kuin hyvä. Että se oli kuitenkin aika semmoinen uniikki, tavallaan semmoinen ammattilaispiirien tietämä tapahtuma, että ehkä siinäkin nimenomaan sitten sitä viestinnällistä niin kuin potentiaalia olisi ollut vieläkin niin kuin enemmän niin kuin siinä, että tavallaan sillä olisi voinut niin kuin tulla niin kuin enemmän niin kuin myös ulos ja tietoisuuteen, koska se oli kuitenkin niin kuin ohjelmistoltaan niin kuin hyvä tapahtuma, että kyllähän se herätti kiinnostusta. Se on ollut, jos mä nyt siis ensi vuonna on 22 kertaa ja se on toinen kerta, kun se on kerta Oulussa, eli 20 kertaa. Se on ollut kuitenkin täällä ja siellä niin kuin merkittävä tapahtuma ja erittäin kustannustehokas tapahtuma, niin mä en tajua, että miksei se missään vaiheessa on pitänyt välivuosia, että siinä oikeasti niin kuin Pieksämäki ei ole tajunnut, että mikä niillä on ollut tapahtumana ja minkä ne on oikeasti menettänyt, koska se ei kaikki tajua, että jos on niin kuin kilpailu ja monologikilpailu yksi esiintyjä tai saattaa olla useampikin, mutta pääpainossa yksi esiintyjä, niin eihän ne kustannukset ole mitään järkyttävän suuria. Että harvoja festivaaleja pystyy niin kustannustehokkaasti järjestämään. Ja tuolla tapahtumalla mun mielestä olisi ollut vielä suuremmat mahdollisuudet täällä niin kuin valtakunnalliset täällä Pieksämäellä, että sitä kasvattaa ja kehittää vieläkin enemmän. Että silloin kun Heinosen Saku rupesi järjestämään sitä, niin silloin mun mielestä se alkoi mennä taas niin kuin oikeaan suuntaan, mutta siinä olisi vieläkin ollut niin kuin potentiaalia, koska Pieksämäki on aivan loistava paikka järjestää, koska tämä on kuitenkin oikeasti sillä niin kuin toiminnan kannalta keskellä Suomea. Ja se on varmaan semmoinen, mihin meidän pienenä kaupunkina jatkossa tulee todella paljon panostaa, on se, että kun joku tapahtuma luodaan, niin sitä tulee koko ajan kehittää, että
että muutkin huomaa valtakunnassa samoja ideoita ja on isompia kaupunkia isommilla resursseilla, jotka niin kuin helposti sitten tukahduttaa pienten kaupunkien viritelmät, että se kehitys tulee olla jatkuvaa, että ei tule pysähtyä siihen, että nyt meillä on hyvä juttu tässä ja nyt me ollaan valmiita, vaan koko ajan niin kuin tavallaan luotsata niitä eteenpäin. Silloin niillä varmaan olisi ollut tämmöinen jatkuvuus. Hyvä työpaikka. Pieksämäen kaupunki oli tosi hyvä työpaikka, että mä niin kuin tykkäsin olla täällä. Oli jotenkin, niin kuin, ja tämä Poleeni oli tietysti aika keskeinen paikka siinä, mutta tietysti olihan se, niin kuin, se oli niin kuin, tosi paljon niin kuin oppi sinä aikana tavallaan koko siitä kokonaisuudesta. Ja ehkä jos miettii niin kuin Poleenin näkökulmalta, niin miten ikään kuin kaikkia niitä asioita, mitä siinä silloin tontilla oli, niin miten ne myös kanavoitu sitten Poleenin kautta. Oli se sitten liikuntaa tai nuorisotoimea, joilla niin kuin ne varsinaiset toimialueet oli sitten muualla. Kirjasto nyt tietysti tässä olikin. Että. Olihan siellä niin kuin paljon niin kuin veivaamista, siinä oli ja ristiriitoja ja montaa muuta asiaa, että ei se niin kuin helppoa ollut kyllä. Että se oli tietysti sen, kunnat oli yhdistyneet juuri ja tavallaan sitten se kuntien yhdistyminen piti siinä suunnitella. Ja maalaiskunnan ja kaupungin sitten aina tämmöiset erilaiset toimintatavat ja politiikat ja näkemykset, niin kyllä siinä sitten piti tietysti sovitella. Ja siinä, että miten ne toiminnot menee yhteen, miten henkilöstöt, talousarviot, tilat, kaikki niin kuin tämän tyyppinen näin. Että sehän siinä alussa, niin kuin muistan vielä sen, että esimerkiksi täällä Poleenissa niin kuin tekniikassa oli 3 miestä ja sitten varmaan niin kuin ne mietti ihan kauhuissaan tässä, että no niin, joku varmaan joutuu lähtemään. Ja nyt se uusi johtaja tulee ja sanoo, että kukahan meistä on se, joka lähtee. Mä muistan sen tilanteen, kun siinä oli niin kuin 3 tyyppiä. No onneksi kenenkään ei tarvinnut lähteä eikä mitään siinä. Mutta että niin kuin tämä kertoo ehkä siitä alkuasetelmasta, että kaikki oli vähän ehkä kauhuissa. Ja tavallaan seinät on niin kuin korkeat, valkeat ja kiviset, mutta siinä oli ehkä vähän niin kuin sellaista niin kuin tietyn aikakauden sitten niin kuin loppua, että tavallaan oli rakennettu niin kuin tietyllä mentaliteetilla ja sitten aina tulee näitä murroksia. Eli paikan pitää niin kuin enemmän avautua sitten kaupunkilaisille ja muille. Eli toimijoita niin kuin pitää tulla niin kuin lisää tähän, että tämä oli aika paljon niin kuin kulttuurin ja kirjaston sitten yhteinen rakennus ja toki sitten niin kuin monia muitakin niin kuin käypäläisiä, mutta esimerkiksi, että kotiseutuarkisto, musiikkiopisto, tällaisia niin kuin muita toimijoita sitten niin kuin otti tilansa ihan niin kuin fyysisesti tästä rakennuksesta. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä on kyllä sellainen tila-ihme ollut tämä rakennus, että tämähän niin kuin veti niin kuin mitä tahansa sisäänsä. Että vähän aikaa kun mietittiin neliöitä, että no kyllä se varmaan oikeastaan tuonne menee ja sitten tavallaan silleen niin kuin joustoahan siinä niin kuin piti aina niin kuin hakea ja tavallaan niin kuin neuvotella, että kuka missäkin on ja ja tietysti siinä oli ehkä vähän sitten niin kuin osalla sit voi olla semmoista niin kuin luopumisen tuskaa, että aina sitten piti vähän jumpata niitä, että kuka saa tulla ja kuka ei. Siinä se varmasti lähti, kun pohdittiin sitä, että Poleenin pitäisi näkyä ja no niin Poleenin pitäisi näkyä niin kuin laajemminkin kuin pelkästään tähän kaupunkiin ja kaupunkilaisille. Huolimatta siitä, että se kaupunki oli nyt laajentunut tuonne Virtasalmelle, mutta että ihan niin kuin maakunnallisesti. Niin sitä lähdettiin sitten pohtimaan, että sellainen koottu esite pitää saada. Ja kun sitä ohjelmistoa muutenkin oli, sitä ohjelmistosuunnittelua oli sitten pyritty pitkäjänteistämään sillä tavalla, että tulee niin kuin ne kausiohjelmat. Ja siihen sitten sen jälkeen sitten alettiin pohtia sitä viestintää. Että sen pitäisi niin kuin näkyä niin kuin muuallekin. Ei se nyt ehkä niin kuin koko Suomen jakelua, mutta kyllä sitä sitten esimerkiksi noihin naapurikaupunkeihin. Varkaus nyt tietysti Kuopio, Jyväskylä, Mikkeli. Että saadaan niin kuin sitä näkyvyyttä ja tietoisuutta sitten Poleenista myös enemmän. Frami. Siinä oli kyllä, se oli kyllä, mä muistan, me Eevan kanssa sitä niin kuin varmaan oltiin tohkeissamme viikko tolkulle ja kaikki niin kuin pohti sitä nimeä, että mikä se niin kuin mahtaa olla. Ja se oli jo joku toinen ja sitten mä muistan, kun Eeva soittaa, että ei, kyllä se on sittenkin tämä. Että, mutta Frami, että jotenkin se kertoo, että pitää olla vielä niin kuin enemmän Framilla, näkyvillä, tavallaan niin kuin tulla niin kuin ulos sieltä niin kuin verhojen takaa. Se on sikäli mainio, että tämmöinen kulttuurilautakunta oli semmoinen elin, jossa kaikilla oli yhteinen
selkeästi yhteinen tavoite, eikä ollut ristivetoa, vaan pyrittiin helpottamaan Polenin ja kulttuurielämän toimintaa mahdollisuuksien mukaan. Et se oli aika riemastuttava, että oltiin sitten mitä laitaa poliittisella kentällä, niin päämäärä oli aika selkeästi yhteinen. Sitten siinä vaiheessa rupesi olemaan niin kuin kalusto jo kohillaan sitten, että oli niin kuin varaa tehdäkin sitten, että oli jo sitten digitaalivehkeitä ja kovalevytallentimia, että niin kuin pystyttiin niin kuin moniraita ääniä tekemään sitten. Ja, että se niin kuin helpotti sitä tekemistä, mutta sitten taas vaikeutti sitä ajamista tavallaan sillä tavalla, että se piti mennä sitten aina siinä järjestyksessä. Sitten jos piti muuttaa järjestystä, niin sitten se oli vähän sitten isompi homma. Pää eeltä kun menee ja ennakkoluulottomasti. Niin se on hyvä asenne kyllä tekemisissä. Tekipä mitä hyvänsä. Ja, niin kuin, ja tämä talo on kyllä sellainen, että tämä syö vähän miehiä, että täällä ei välttämättä kaikki jaksa niin kuin pitkään olla. 20 vuotta tuli täyteen, tai vähän ennen sitä, niin rupesi tuntua sille, että rupeaa takki tyhjenemään ihan kerta kaikkiaan. Että ei niin kuin enää, niin kuin, ei lähe, eikä toimi. Ja sitten kun tuli Teemu tuli taloon, sitten mä tajusin sitä hitolaan, että tähän homma menee eteenpäin. Niin sitten tavallaan niin kuin silmät aukesi sitten, että nyt voi hypätä tästä laivasta pois, että tämä seilaa turvallisesti eteenpäin kyllä. 90-luvulla oli vahvasti niin kuin kirjakirjasto ja sitten se musiikki tuli siinä vahvana esille, mutta voi sanoa, että kirjojen lainaus ja tämmöinen, niin sehän on pienentynyt koko ajan. Ja nyt on tämä viimeisin juttu on tietenkin tämä digitaalinen aineisto, eli tarjotaan sitten myöskin sekä lehtiä että kirjoja niin kuin digitaalisesti. Että että tämä on niin kuin tämmöinen trendi on mennyt ja tämä on niin kuin valtakunnallinen trendi tietenkin, että ei ole mikään Pieksämäkelän. Ja kyllä täällä kirjasto elää ja voi hyvin, että ei sitä voi kieltää tässä. Seutuopisto ja musiikkiopisto on tullut, silloin oliko 2009 ja sitten viimeisimpänä tuli aina 2015 tämä nuorten tila tuohon kirjastoon. Ja näen itse asiassa valtavana sen kehityskaaren, sitä itse siinä arjessaan huomaa, mutta aina kun meillä käy vierailijoita, nyt viimeisimmäksi Jyväskylästä 20 henkilön ryhmä, kaikki ihmettelee tätä yhteistyötä ja yhteistoimintaa, mikä me on saatu täällä aikaiseksi. Meillä on sattunut tänne hyvät tyypit töihin, jotka kaikki on valmiita tekemään sitä yhteistyötä ja se on ennen kaikkea se tärkein, että silloin se kuntalainen, kuten myös totta kai lähikuntien asukkaat. Se palvelu, mitä me täällä yhdessä tuotetaan, niin se nousee keskiöön, kun jokainen tuo sen oman yksikkönsä kautta sitä tietynlaista osaamista ja sitten mikä niistä tulee siellä kulhossa, kun niitä vähän sekoitellaan, niin tulee se monipuolinen toiminta, että ihmiset pystyy viettämään täällä kokonaisen päivän aamusta iltaan saakka, että tapahtumia on niin päivällä kuin illallakin. Pitkät ne tavallaan historian juonteet siellä, mutta se, mikä varmaan tänä päivänä on tämä toiminnan monimuotoisuus, mikä on tullut sitten, että on löydetty aivan uusia toiminnan muotoja digitaalisuuden kautta ja kaiken muun tämmöisen myötä, että jos jotakin niin kuin miettii, mikä se tämänhetkinen tilanne on, niin kyllä se on tämä yhteistyö ja sen tuoma voima tähän toimintaan ja tavallaan se vahvuus, mikä siinä on, että se herättää todellakin pitkin valtakuntaa sitä kiinnostusta, että me ei vaan itse huomata. Kun lautakunnankin suulla sanoa, koska nyt tosiaan tähän kulttuuri- ja vapaa-lautakunnan alle kuuluu tämä kulttuuripalvelut, kirjastopalvelut, seutuopisto ja liikuntapalvelut, että me kaikki ollaan niitä, jotka tuo sitä hyvinvointia ja hyvää oloa, eli ollaan niin sanottujen tämmöisten positiivisten asioiden kanssa tekemisissä tämän lautakunnan alla, että oikeastaan se kaikki, mitä me yhdessä luodaan ja tehdään, niin se kaikkihan tuottaa sitä hyvinvointia näille kuntalaisille, että on osallisuutta ja on tämmöistä saavutettavuutta ja semmoista yhteistä tekemistä ja se tulee hyvin paljon sitten sekä kotona olevien äitien kautta että sitten eläkeläisten kautta, että on joku rytmi, on joku paikka, minne lähtee ja saa yhdessä kokea ja tehdä asioita. Monta on jäänyt siis teatteripuolelta. Siellä on ollut tosi kivoja. Siis Valamon yksinäinen omassa erilaisuudessaan, minkä tyyppistä meillä ehkä aikaisemmin ei ole ollut. Se on mikä on jäänyt vahvana mieleen. 39 askelta omine hauskuutuksineen on ollut tosi kivaa.
konsertteja, siis Savonlinnan ensemblen vierailuorkesterin meille silloin muutama vuosi sitten ja sen kukitusjännitykset ja voi kun meillä on niin monen tyyppistä tämä. No Jazz Memories tämmöisenä uutena kokeiluna on tuonut paljon meille myös tästä lähikunnista, Jyväskylästä, Kuopiosta saakka sitä yleisöä. Se on ollut semmoinen, mikä toki on jäänyt mieleen. Taidenäyttelyssä aidosti omaa muutama kesä sitten yhteistyö Etelä-Savon taiteilijoiden kanssa. Oikeastaan kaikista jää aina jotakin. Sillä hetkellä tuntuu, että voi, tämä on hyvä. Ja sitten kun tulee uusi kausi ja uudet suunnitelmat, niin taas, että vau, tämä on hieno. Että tämä on oikeastaan aika kivaa työ. Tämä vie joka päivä mennessään johonkin uuteen, koska tämä on niin monipuolinen. Nyt kun ajatellaan, mitä kaikkea täällä on, niin voi kysyä, että onko tämä tehtykin vaan työntekijöille, että mahtuuko tänne enää kaupunkilaiset ollenkaan? Joo, minusta tämä ainakin on ollut hyvä, vaikka sitä kritisoitiin alkuun, että musiikkiopetus siirtyi Polenin katon alle. Niin miten se on poikinut, kun ne yhteiset kahvipöytä keskustelut työntekijöiden kesken on, niin perustetaan Polenin orkesteri muun muassa kahvipöytäkeskustelujen tuloksena. Niin kyllä tämä synergia on aikamoinen täällä nyt, kun on eri, siis kulttuurityötä eri tavalla tekevät ihmiset ovat saman katon alla ja törmäävät toisiinsa. Se on erittäin hieno toimiva. Mutta siitä täytyy kyllä antaa kiitosta niin kuin Pieksämäen päättäjille ja valtuutetuille. Että kyllä täällä tietyllä tavalla, vaikka ajat on ollut tiukkoja ja talossa on aina kunnilla ollut tiukka, Niin aina on tietyllä tavalla niin kuin turvattu se resurssi ja toiminnallisuus. Kannattaisi säilyttää edelleenkin tämä semmoinen suhde, että tämä olisi ammattijohtoinen harrastajateatteri. Mutta en mä kyllä ammattinäyttelijät ottaisi tänne. Niistä tulee valtava riesa. Nimenomaan taloudellisten kaikkien sopimusten mukaan. Ja siinä on kaiken näköistä konkeloa. Teatterin, entisenä teatterijohtajana tiedän. Hyviä kouluttaa harrastajia ja käyttää heitä. Niin en mä näe, että tarvitsisi ammattiteatteriksi siirtyä. Mun harrastoiveni on. Eli kun se aluksi ajateltiin, että se tulee olemaan Pieksämäellä opetusteatteri, että se säilyy opetusteatterina, koska sukupolvet vaihtuu, uusia nuoria tulee koko ajan ja heidän joukosta varmasti löytyy vielä sellaisia, jotka todella palavasti haluaa tätä työtä tehdä. Ja silloin heille pitää olla matala kynnys tänne päästä. Ja se, että tämä teatteri säilyisi myöskin ammattijohtoisena harrastajateatterina. Sellaisena kuin se meidän ensimmäinen vuosikymmen oli. Se oli meidän oma porukka, joka sitä teki. Ei meillä ollut tarvetta ottaa ulkopuolelta huippuja tekijöitä. Ohjaajat luotti siihen porukkaan, mikä täällä oli. Ja he pyrkivät auttamaan heitä parhaaseen mahdolliseen. Tarina jatkuu seuraavina vuosikymmeninä. Mitä olisi Pieksämäki, ellei Polenia olisi? Millä me kerskuttaisi? Suunnittelijoilla on suuri ilo, että huomaat, että tämä on alkanut elämään omaa elämää ja niin kuin rakentaa omaa niin kuin kulttuurimaisemaa tänne. On selvää, että tänne on kiva tulla käymään ja huomaamaan, että talo ei ole ränsistynyt, vaan sitä on kehitetty alkuperäistä paremmaksi. Että se on niin kuin löytänyt paikkaansa tänne Savon kulttuurissa. Viimeiset 10 vuotta on niin kuin tätä kiihtyvää teknistä muutosta ainakin tullut, joka tietysti kohdistuu tällaisiin rakennuksiin aika paljon. Semmoiseen muutokseenhan talon pitää varautua ja se tietysti tietää myös jonkin verran muutoksia. Uskon edelleen, että tämä on erittäin tarpeellinen rakennus. Ja tämä on varmaan tuonut niin kuin kulttuurin paljon enemmän keskiöön kuin mitä se oli niin kuin ennen tätä taloa täällä ja tässä koko
ympäristössä vähän laajemminkin täällä Savossa. Ja kun sitä katsoo nyt ulkopuolelta, niin, niin sehän on tosi hyvässä kunnossa ja semmoinen niin kuin houkutteleva paikka. Varmaan säilyy ja toivottavasti ihmiset viihtyy edelleen. Ja siinä mun mielestä Polenilla on tehtävä olla tämmöinen kokoava, siis vaikka tämä on tämmöinen, niin kuin, että voisi sanoa, että fyysinen paikka, mutta myös niin kuin henkinen koti voisi olla, että kootaan nämä voimat ja annetaan, siis niin kuin tuetaan taloudellisesti, tuetaan kaikilla mahdollisilla henkisillä voimavaroilla, että ne omat kyvyt pääsee esille. Poleeni on sellainen maamerkki, että kyllä sen kautta niin kuin ne viestit, mitä lähetetään, niin se on sellainen niin kuin vahvistava megafoni, tavallaan sellainen kuva ja kiinnike, sellainen niin kuin merkki, että mitä kautta niin kuin ne viestit Pieksämäeltä hyvin lähtee ulospäin. Ja mitä kaikkea niin kuin tavallaan voidaan sitten liittää tähän rakennukseen. Mutta täytyy kyllä sanoa, että on niin kuin tavallaan tämä on, mutta tämä on niin kuin Poleeni on semmoinen kokoaja. Ja tavallaan niin kuin sitä ei niin kuin pidä jotenkin väheksyä, vaan sitä pitäisi niin kuin tavallaan niin kuin sitä sen kokoavaa luonnetta vielä niin kuin vahvistaa, koska sitä potentiaalia tästä löytyy. Tänne on niin kuin hyviä asioita ja hyviä tyyppejä kuitenkin kertynyt paljon. Tämä oma leimaisuus on semmoinen, mikä meitä puhuttaa arjessa joka päivä. Me ollaan isojen ammattiteattereiden ja kaupunkiorkestereiden puristuksessa. Jyväskylä, Mikkeli, Varkaus, Kuopio. Meidän on varmaan turha lähteä heidän kanssaan niin kuin kilpailemaan ja tuomaan niin kuin vastaavaa ohjelmistoa kuin heillä. Ennemminkin rakentaa heidän kanssaan niitä yhteistyötä, että he olisivat säännöllisiä vierailuja kohtuuhinnalla tänne meille. Ja sitten meidän niin kuin näitä meidän omia, mitä meillä on tosiaan ammattijohtoista harrastajateatteri, opetusteatteri ja sen hyvät puolet, mitä siellä on, nostaa niitä edelleen vahvistaa vahvuudeksi. Ja sitten hyödyntää tuo meidän loistava akustinen sali juuri näiden eri orkestereiden vierailuina ja muina. Ja tämä on hyvän kokoinen kaupunki tähän yhteistyöhön, että se luo meille sen vahvuuden, että se on semmoinen, mitä isossa kaupungissa ei niin hyvin saada tehtyä. Saman katon alle luotua niin paljon kuntalaisille sitä palvelua, että minkä ne pystyy tulemaan, kun ne kävelee Polenin ovesta sisään, niin mitä kaikkea ne pystyy sillä yhdellä käynnillä täällä tekemään. Niin sen tavallaan vahvistaminen ja korostaminen. Tiivistettynä niin kuin summa summarum, niin kyllä se ydin on aina siinä, että mitä talossa tehdään. Mutta että se täytyy miettiä se, kun sitä ohjelmistoa ja sisältöä miettii, niin sen, että kelle sitä tehdään. Että. Kirjastoa ajattelee sillä tavalla, niin se kulkee koko ajan sitä digitaalisuutta kohti, että niin kyllä tämä nuoriso niin kuin sitä digiaineistoa odottaa. Teatteri on varmaan niin kuin kivijalka myöskin tulevaisuudessa ja just tämmöisiä niin kuin valtakunnallisia juttuja tänne pitäisi niin kuin saada. Tapahtumia. Kaikki kunnia paikallisille esiintyjille, mutta niin myöskin valtakunnallisia, jotka vetää sitten porukkaa tänne. Tietenkin mä toivoisin myöskin sitä tulevaisuudessa, että myöskin poliittisella puolella niin kuin ymmärtäisi paremmin tämän talon arvo. Kyllähän nämä niin kuin rahat, mitä me pyöritetään tällä hetkellä, niin ne ei ole kovin isoja. Myös tulevaisuudessa, niin kuin että olisi myöskin varaa olla niin kuin rohkeita konserttia ja näyttelyjä ja muiden suhteen. Toki kun 30 vuotta on toiminut, niin ainahan tulee uusia käyttäjiä ja syntyy uusia ihmisiä ja entisiä toimijoita poistuu ja näin se maailma niin kuin rullaa. Mutta se on tosi hyvä, että tämä on kaupungin ikään kuin ylläpitämää. Että sen mä näen tärkeänä, että en toivo, että tätä koskaan ulkoistetaan ja yksityistetään, joka on tietysti tämä ajan trendi, koska se turvaa tietyllä tavalla sen matalan kynnyksen ja turvaa sen, että esimerkiksi lapset, nuoret ja muut käyttäjät, joilla ei ole sitten mahdollista vaikkapa siltä 100 kilometrin tai Suomen tai Euroopan mittakaavassa hakea sitä kulttuuritapahtumaa muualta, niin että on sitä tarjontaa. Musta se on niin kuin kaupungin semmoinen tosi tärkeä tehtävä. No siis kyllä mä tykkäisin, että jos se meininki pysyisi sellaisena kuin, niin kuin mitä me se silloin aikoinaan koettiin, että tämä oli niin sanottu niin kuin matalan kynnyksen niin kuin mesta, jos tulee joku paikallinen bändi vaikka kysymään, että voiko tehdä sitä tai tätä, että se onnistuu, että se on
koko kaupunkilaisten niin kuin semmoinen paikka, mitä ei niin kuin ajatella just semmoisena niin kuin hienona kulttuurikeskuksena, joka on niin kuin jossain tavoittamattomissa, vaan nimenomaan semmoinen, että sinne voi mennä ja niin kuin tehdä. Sehän tämmöisten paikkojen tehtävä mun mielestä on. Kun talo on jo purjehtinut 30 vuotta, niin se mun mielestä purjehti joka tapauksessa vielä tulevaisuuteen ja kauaksi, niin kauan kuin nämä rakenteet vaan kestää pystyssä. Ja mä kyllä niin kuin luotan tekijöihin niin kuin sillä tavalla, että uusiutumista tapahtuu. Ja jos ei uusiutumista tapahdu, niin ei tule sitä kehittymistäkään. Tämä on just semmoinen niin kuin laiva, mikä vaatii hyvän kapteenin. Että ei siihen pidä tuudittautua siihen turvallisuuden tunteeseen, vaan että koko ajan pitää tehdä töitä ja olla innovatiivinen ja hakata sitä päätä vaikka seinään. Mutta kyllä se sieltä lähtee ja sieltä tulee aina uutta, jollakin tavalla uutta. Että kyllä mä oon niin kuin hirmu positiivinen tämän talon suhteen, että ei ole mitään heikkoakaan. Nyt eikä tulevaisuudessa. Tämä historia on taas helpompi katsoa taaksepäin, että mitä on saatu aikaiseksi. Ja hyviä juttuja on tehty. Ja tehdään tulevaisuudessakin. Toivotan hyvää tulevaisuutta. Tämä alkutaipaleen niin kuin jatkoa.